Morjes ja terveisiä Lapista. Kesän 2019 ensimmäinen vaellusreissu on täällä justiin käynnistymässä ja kohteena on tällä kertaa Lemmenjoen kansallispuisto täällä Inarissa. Mulla on repussa ruokaa suunnilleen 18 päiväksi, sitten mulla on lisäksi virveli mukana ja maksimissaan mulla on 2 viikkoa aikaa olla täällä, mutta 1 päivä kerrallaan eletään ja fiiliksen mukaan mennään ja tästä reissusta tulee sitten sen mittainen ja sen tyylinen kun on tullakseen. Juhannukseen on 2 viikkoa. Täällä on siis tää valoisin aika vuodesta ja yötä päivää on päivänvalo ja tosi mukavaa olla täällä tähän aikaan vuodesta liikkeellä. Tervetuloa mukaan reissuun. Tänään on vaelluksen toinen päivä, eli mä oon saapunut alueelle eilen ja mun ensimmäinen etappini oli semmonen Kruununtupa niminen autiotupa. Se on itse asiassa vähän Lemmenjoen kansallispuiston rajan ulkopuolella siellä Koilliskulmassa ja mä tulin siihen Angelintieltä, kävelin sieltä, mulla oli kyyti sinne ja se on joku 2-3 kilsaa tai jotakin sitä luokkaa, että tosi lyhyt matka ja ensimmäiselle vuorokaudelle oli luvattu jatkuvaa vesi- ja räntäsadetta, niin mä olin päättänyt jo aikaa sitten, että mä menen vaan siihen autiotuvalle niin kuin ekaksi yöksi. Ja sillä lailla vähän niin kuin pikkuhiljaa sitten laskeudun tähän vaellusfiilikseen, ettei nyt suoraan niin kuin räntäsateeseen, kun Tampereella oli kuitenkin plus 30 helteitä ollut siinä useampi päivä ja näin, niin vähän semmoinen karu palautus niin kuin pohjoisen keliin tavallaan sitten, että suoraan johonkin plus 2 ja räntäsade. Niin se oli oikein hyvä idea muutenkin mennä siihen autiotuvalle, että mä olin aivan rättiväsynyt juna- ja bussimatkasta, että oli jotenkin tosi uupunut ja mukava oli vaan sitten mennä siihen tuvalle ja purkaa siihen tavaroita ja keitellä kahvia ja teetä. Ja istuin iltaa siinä sitten kaikessa rauhassa ja lueskelin tuvan vieraskirjaa siinä. Aamulla Kruununtuvalta lähtiessä keli oli jo huomattavasti parempi, että pitkään kestänyt räntäsade oli loppunut eikä maahan ollut jäänyt mitään valkosta, että illalla vähän jännitti, että onko aamulla lumimaassa kun lähtee liikkeelle, mutta ei sentäs ja muutaman asteen oli plussan puolella, päivä oli pääosin harmaa, aurinko välillä vähän pilkahteli, mutta tuuli oli aika kylmä ja oli semmoinen kolea keli, joskin hyvin soveltuva tommoseen patikointiin. Heti siinä kämpältä liikkeelle lähtiessä kiinnitti huomiota, että tosi hienoa metsää ja semmoinen hyvä metsäerämaan tunnelma heti tuli siinä, että pitkät naavat roikku vanhojen mäntyjen oksilta ja oli muutenkin tosi semmoista niin kuin koskemattoman näköistä siinä. Tämä ensimmäinen kokonainen vaelluspäivä toi mut sitten Matti Mustan tuvalle, joka on yksi Lemmenjoen puiston autiotuvista. Ja mä olin kuullut siitä, että se on hieno vanha tupa ja hienolla paikalla siellä Ylimmäisen Lankojärven rannalla. Ja olikin kyllä juhlallinen maisema ja hieno erämaajärvi siinä ja pieni torppa siinä rannalla. Ja jonkun aikaa siinä vietin aikaa ja totesin sitten, että mä jään siihen seuraavaksi yöksi. Taas on ilta. Päivä on mennyt jotenkin tosi laiskasti, että kävelin sen 5 kilsaa, pidin taukoa matkalla, istuin nuotion vieressä ja keittelin kahvia ja tulin tähän tuvalle, tein ruokaa ja ihan tämmöisiä perusjuttuja, koko päivä on mennyt ihan ujauksessa, että mun piti kalastaakin, kun tossa on toi vähän isompi järvi. Siinä on varmaan kyllä kalaa ihan mukavasti, mutta en mä ole saanut sitäkään aikaiseksi, että jospa huomenna sitten heittelis vähän uistinta tossa. Mä oon ollut nyt näissä autiotuvissa, tai oon tämänkin yön, että kun nämä on näin helposti tässä nyt saatavilla ja sillä lailla, että nämä on tämmöisiä syrjäisiä tupia, ei täällä ketään juuri käy. Että tossakin kun luin tämän kämpän sitä vieraskirjaa, niin tää alkaa jostain 2007 vuodesta, että ei ole täyttynyt kovin ripeätä vauhtia. Huomenna sitten kumminkin siirrytään ulkomajoitukseen, että muita tupia täällä ei sitten ole täällä puiston pohjoisosassa, että sitten vaan etsimään jotakin mukavia järvenrantapaikkoja ja niitähän löytyy kyllä, että ei siinä. Joo, pitää levittää makuupussi ja mennä maateen. Mä oon ihan väsynyt. Jospa huomenna olisi vähän sitten reippaampi olo.
Huomenta. Taisin illalla viimetteeksi sanoa, että jospa tänään olisi reippaampi olo, mutta kävikin päinvastoin ja nyt on aika kipeä olo. Että mä heräsin joku 1,5 tuntia sitten tai jotakin sitä luokkaa. Ja ensin oli ihan normaali olo, mutta sitten kun nousin, niin tuli heti semmoinen tuskanhikinen, pahoinvoiva olo, semmoinen. Ei mahassa varsinaisesti niinku väännä tai mitään, mutta on semmoinen pahoinvoiva olo, niinku, että huippaa vähän sen. Ja semmoinen tuskan hiki niinku nousee heti kun vähän liikkuu. Ja sillä lailla, että mä olin tuossa pihassa sitten, kun on aika viileitä nytkin, niin aluspaita päällä vaan tuossa pihassa, että sai vähän sitä niinku hikisyyttä hillittyä ja sillä lailla. Mä en ole vielä juonut mistään vesistöistä muuta kuin keitettynä vettä, että en ainakaan vedestä ole saanut kyllä mitään. Ja mulla on semmoista aika vanhaa kuivattua kanaa kyllä eväänä. Mä söin sitä illalla vähäsen ja mä mietin, että se on raakana kuivattua kanaa sitten. Mä aika kevyesti keittelin sen, että olisikohan siitä tullut joku vähän niin kuin vatsatautityyppinen. Mutta mä en ole, siis ei ole mitään, en ole oksentanut tai mitään. Että onpa nyt jotenkin niin kuin erikoinen alku tälle reissulle, mutta ehkä tästä vielä ihan hyvä tulee. Joo, jatketaan vaan eteenpäin sitten. Mä torkuin tuossa 3 tuntia lisää vielä ja se teki ihan hyvää ja nyt on ihan, ei nyt täysin ok, mutta paljon parempi olo jo ja epätodennäköistä, että tästä nyt niin kuin paljon huonommaksi menisi. Näin ainakin haluan uskoa. Hieno paikka toi Matti Mustan tupa. Se on jonkun vanha asuinpaikka tuossa Erämaajärven rannalla ja siellä olikin vieraskirjassa merkintä, kun jälkeläiset oli käynyt katsomassa iso isän tiluksia tuossa. Varmaan hauska päästä näkemään tuommoista suvun historiaa. Säilynyt kuitenkin hyvin toi mökki tossa. Se on tosi vanha se hirsikehikko varmaan, koska siellä oli jostain 30-luvulta saakka noita kaiverruksia, päivämääriä ja siitä sitten vuosikymmeniä niin kuin eteenpäin. Ja hirveän uusia ei itse asiassa tainnut olla, että siinä mielessä kai ihan hyvä. Vaikka hauskahan noita kaiverruksia on nähdä sitten niin kuin vuosikymmeniä jälkeenpäin, mutta ne ihan tuoreeltaan tehdyt ei näytä kyllä läheskään niin hyvältä. Siinä on hieno semmoinen luonnon kivistä muurattu tulisija siinä mökissä. Siihen oli kylläkin jälkeenpäin laitettu semmoinen kamiina sinne tulipesään, että juu. Nyt siirrytään pari järveä eteenpäin kohti Lankojokea. Ja tässä sitten leiri pystytetään, kun sopiva paikka löytyy ja siltä tuntuu. Kylläpä tuli hankala paikka eteen nyt. Mun pitäisi päästä tästä yli. Tuossa on semmonen 1,5 metriä leveä ja saman verran syvä virta tuossa keskellä. Mutkittelee tossa, mutta siinä on nyt niin paljon vettä, että se on vallannut koko tämän suokaistaleen tästä. Ja tossa on poromiesten mönkijäsilta ja siitä oli tarkoitus mennä yli, mutta se on kyllä pahan näköinen, että se on veden alla ja osa niistä puista kelluu tuossa vedessä. Ja mä ajattelin, että mä kahlaan siihen ilman varusteita katsomaan, että mikä meininki ja vähän kerään rohkeutta ylitykseen, mutta kyllä se on tosi paha. En mä mennyt siitä sit ilman varusteita edes, että en kyllä tiedä uskallanko rinkan kanssa mennä siihen keikkumaan lainkaan. Täytyy kyllä miettiä tarkkaan, että mitä tässä tekee. Ihan hullujen hommaa. Mä voisin olla jossain karhunkierroksella kävelemässä pitkospuilla. Täällä mä oon.
ei se nyt jälkeenpäin ajatellen ollut mikään niin kuin pahakaan juttu, mutta kun ei ole sellaista rutiinia tämmöisiin, että niin harvoin tekee tämmöistä, niin tavallaan tosi paljon kuumotti kyllä. Ja se ensivaikutelma oli erittäin häijy, kun tuli tuohon sillan luokse ja mä katsoin sitä virtaa, että vähintään 1,5 metriä vettä. Sitten sillan puut kellu siinä veden päällä ja heilu tällaisia. Mä ajattelin, että en varmasti mene tuosta kyllä mistään hinnasta, mutta sitten mä mietin, että mitä vaihtoehtoja on. Ja vaihtoehto olisi ollut vaan niin kuin sitten joko lähteä takas tai sitten pitkä kiertoreitti tuolta seuraavan järven ympäri ja kuka tietää mitä paikkoja siellä olisi tullut vastaan ja sillä lailla. Mä tein sitten pari harjoituskeikkaa ja sitten mä niin kuin huomasin, että siinä on tietyt puut, jotka pysyy hyvin paikallaan. Niin sitten kun mä tulin repun kanssa, niin mä tiesin, että minkä puun päällä mä kävelen ja mistä puista mä pidän kiinni, että ne pysyy siinä. Toi apinatyylihän on oikein hyvä, eli kyykyssä kävelee ja käsillä pitää sitten tukee, että siinä on niin kuin painopiste paljon alempana, tasapaino on paljon parempi ja muutenkin semmoinen varmemman tuntunen. Onkohan toi karhun raapima mänty? Nehän tekee tommosia. Ei siinä kyllä varsinaisesti mitään kynnenjälkiä näy, mutta kyllä toi jollain aika voimalla on tosta revitty toi kaarna kuitenkin. Tuolla järven rannassa näkyy toinen samanmoinen suoraan edessä. On kyllä hiljasta tienoota. Ei ketään missään. Noilla autiotuvilla oli kyllä käyty niin kuin parin päivän sisällä siitä, kuin mitä mä niissä olin, mutta sekin oli vissiin sattumaa, koska siellä oli niin pitkiä pätkiä vieraskirjoissa sitten taas ei ollut kukaan käynyt. No kaikkihan ei tietenkään kirjoita niihin vihkoihin, mutta silti. Nyt ollaan jossain oikein karhureviirillä, kun noita revittyjä mäntyjä on joka puolella. Tuossa parin pikkulammen ja järven alueella oli useampi 10 semmoista revittyä mäntyä helposti. Montakohan karhua on jo kuullut tai nähnyt mun menevän täällä. Mä en ole nähnyt vielä yhtäkään. Tultiin tämmöiselle Vihaisen Kuukkelin järvelle. Hauska nimi. Tässä olisi seuraava yöpaikka sitten. Tuolla on jonkun vanha tulipaikka, niin mä teen siihen tulet päälle. Ei tarvitse tehdä uutta nuotiopaikkaa ja riippumaton laitan tähän viereen sitten. Kyllähän siinä on jotakin semmoista hyvin alkuvoimaista ja perustavanlaatuista, kun tekee nuotion, valmistaa siinä tulen päällä itselleen ruokaa ja istuu sitten siihen nuotion viereen syömään, niin siinä hetkeksi aikaa palataan jollain tapaa ihmisyyden alkulähteille ja semmoisiin asioihin, mitä ihmiset on aina tehneet. Ja nykypäivän ihmisen ei tietenkään olisi mikään pakko olla täällä nuotion vieressä istumassa, mutta me ei olla ehkä vielä täysin päästy juuristamme irti, että edelleenkin monet nykyihmisistä, eikä vähiten minä, nauttii siitä, että ollaan täällä luonnossa ja metsässä ja tämmöisten ihan yksinkertaisten perustavanlaatuisten asioiden äärellä, luonnon, järvien, puhtaan ilman, hiljaisuuden ja tulen ja veden tämmöisten perusjuttujen äärellä täällä. Aamu Vihaisen Kuukkelin järvellä oli lämmin ja aurinkoinen ja
Oikein mukava oli siinä kaikessa rauhassa heräillä uuteen päivään. Vähän ajan päästä yksinäinen hirvi kävi kääntymässä siinä järven päässä. Aamupalan jälkeen piti käydä isommilla tarpeilla ja mä otin tietysti ensin vähän välimatkaa siihen järven rantaan ja katoin sitten semmoisen paikan, missä kaatuneen puun alta oli paljastunut hiekkamaata ja kaivoin kepillä siihen kuopan. Sitten vaan kyykkyyn siihen kuopan päälle, hoitaa homman ja hautaa sen salaisuuden sinne maahan. Ja paperit mä tykkään polttaa, jos vaan mahdollista. Ei missään heinikossa tietenkään, mutta tässä kun on tällaista soramaata, niin ihan turvallisesti voi polttaa nuo paperit tuosta pois, niin ei jää oikein mitään jälkiä sitten siitä toimituksesta. Mun mielestä siinä on oikeastaan vain 2 vaihtoehtoa. Joko kaivaa kunnollisen kuopan ja hautaa salaisuuden hyvin, tai sitten ei hautaa sitä lainkaan, että lyö vaikka kepin siihen pystyyn, niin se on selkeästi näkyvillä sitten. Että kaikkein huonoin on mun mielestä semmoinen huonosti peitetty salaisuus, minkä päälle sitten joku voi vahingossa vaikka kävellä. Kylläpä oli mutkainen ylitys. Piti pujotella oikein huolella. Tuommoinen leveämpi kohta, niin eipä sitä näe tuolta niin rannalta, että minkälainen se siitä keskeltä on. Nyt pitää vaan mennä katsomaan. Joo, aikamoista pujottelua. Todella liukkaita kiviä. Ne on tämmöisiä veden hiomia, pyöreitä kiviä ja siinä on se joku levä tai semmonen lima päällä, niin on todella liukkaita. Varvas vähän vääntyy yhdessä kohtaa, mutta mä menen niin varovaisesti, että eipä siinä mitään semmoista niin kuin oikeaa vaaraa ole. Pitää vaan harkita jokainen liike tarkkaan. Se oli niin helpon näköinen se virta tuolla alkupäässä, että mä ensin ajattelin, että mä menen saappaat jalassa vaan yli, mutta onneksi olin varovainen siinäkin ja vaihdoin kahluukengät, koska kastui lahkeet kyllä tänne yli polven, että saappaat olisi ilman muuta hörpännyt kyllä reilusti vettä. Se oli Lankojoki, joka ylitettiin tuossa äsken ja nyt lähdetään ylöspäin vaaralle, tommoselle peuranampumäpäälle, katsomaan vähän, että näkyisikö jotain maisemia ja puhelin varmaan toimii ylhäällä, niin pääsee kotipuoleen sitten lähettämään vähän viestiä sieltä ja semmoista. Tää on tämmöistä tasaisen tappavaa nousua tässä. Hiki tulee ja paita kastuu pikkuhiljaa eteenpäin. Vointi on muuten 100% nyt tänään, että ei ole jälkeäkään enää siitä huonosta voinnista, mitä se siis olikaan, et en tiedä. Se kana ehkä on se todennäköisin. Nyt täytyy kyllä tarkkaan harkita, että syönkö mä enempää sitä. Tai jos maistelisi ihan pikkusen sitä, että tuleeko jotain niin kuin tuntua. No, en tiedä. Mä suunnistan muuten kepsillä nyt aika paljon tässä, kun mulla on kartta toki, mutta se on yksi 100 tonniin ja se on niin saakelin pientä siinä kartalla, että se on vähän hankala kyllä tämmöisessä paikassa, missä on niin kuin ensimmäistä kertaa, että jos olisi puolituttu alue, niin semmoinen 100 tonniin on oikein hyvä mittakaava kyllä, mutta mä en oikein luota itteeni sen kartan kanssa, niin mulla on tässä tämmönen apuna. Vitsi mikä taukopaikka löytyi. Tulin tuolta rinteestä alas ja tämmöiselle täydellisen kirkasvetiselle järvelle täällä vaaran rinteessä. Aivan mahtava paikka.
Taidan jäädä tänne asumaan. Sori Metsähallitus, hankkikaa uusi järvi itsellenne jostain. No nyt. Vielä on huipulle matkaa muutaman 100 metriä, mutta maisemat taaksepäin alkaa olla aika hienoja kyllä. Täälläkin on tommonen hieno lampi tässä rinteessä vielä täällä aika korkealla. Laajalle alueelle avautuu hienoja maisemia. Onkohan tuolla jotain Norjan tuntureita, en tiedä. En jaksa nyt ruveta tutkimaan karttaa. Tuo Paatarin järvi tuolla kaukana Koillisessa. Onpa se ison näköinen järvi. Mä ensin ajattelin, että onko toi niin kuin Inarijärvi, mutta Inarijärvi on vasta ton jälkeen sitten kauempana. Lemmenjokihan lähtee tosta sitten sillä lailla, että se tuolla jossain menee. Me lähdetään pois alueelta sitten sitä jokivartta pitkin, niin tulee sekin sitten taas nähtyä se legendaarinen Lemmenjoen jokivarsimaisema siinä. Päästiin ylös saakka. Pieni tunturihan tää siis on eikä vaara, kuten aikaisemmin sanoin. Nämä on itse asiassa erittäin mukavia tämmöiset matalat tunturit. Täältä on vähintäänkin yhtä hyvät maisemat kuin mitä puolta korkeammalta olisi. Että tosi ylhäältä sitten kaikki yksityiskohdat alkaa jo niin kuin hävitä tavallaan sinne maisemaan aina sillä lailla. Tuulikaan ei ole kovin paha täällä. Tosi mukavaa itse asiassa ja lämmintä. Ja nyt tietysti on lämmin, kun kiipesi tänne ylös. Mutta tuolla näkyy joenkielinen ja sitten Viipustunturit on sen takana. Ne on Lemmenjoen varressa siinä 2 tunturirypästä. Tai joenkielinen taitaa olla itse asiassa vain 1 mäki, mutta Viipustuntureissa on useampi huippu sitten. Aivan mahtavat maisemat ja vitsi se avaruuden tunne, kun tuolta ylhäältä kattelee ympärilleen. Sitä tilaa on paljon. Nyt mennään eteenpäin ja alaspäin. Vähän alle 3 kilsaa tästä on semmonen pieni Paltsavaaran järvi. Mä ajattelin mennä katsomaan, että olisiko se hyvä leiripaikka seuraavalle yölle. Paltsavaaran järvi oli ihan hieno paikka. Mä leiriydyin siihen ja vietin yön siinä. Ja se järvi on muuten suon ympäröimä, mutta siinä on 1 pätkä rantaa, mikä on kovempaa maata. Ja siinä olikin tosi vanhan näköiset nuotiopaikat siinä. Ja oli mukava tehdä semmoiseen tulet, niin ei tarvinnut tehdä uutta jälkeä sitten. Lämmintä on.
kyllähän tämä niin kuin omalla tavallaan on viehättävää, että täällä ei ole kerta kaikkiaan ketään. Että 5. päivä täällä. Yhtäkään ihmistä en ole nähnyt, en edes mistään niin kuin etäältä tai mitään semmoista. Ja UKK:ssa kun on noita rajavartioston koptereita, niin täällä ei ole niitäkään. Että täällä ei ole niin kuin sitä ilmaliikennettäkään, että ei yhtäkään lentokonetta tai mitään. Että täällä on kyllä todella niin kuin omassa rauhassa. Monien mielestähän tämä on ainoa oikea tapa vaeltaa, että ihan täydessä yksinäisyydessä eikä saa tulla ketään vastaan, mutta mulle se ei ole mikään semmoinen ehdoton juttu. Tää on tosi kivaa ja se, että täällä voi tehdä niinku tulet mihin haluaa ja sillä lailla, niin se on tosi mukava juttu, mutta kyllä mä oon UKK:ssa tavannut niin hyviä tyyppejä siellä vaelluksilla ja kuullut niiden juttuja ja kaikkea semmoista, että en mä missään nimessä mikään niinku erakko sillä lailla ole. Nyt oli niinku vähän niinku vaihtelun vuoksi mukava tulla tänne ja täällä saa olla näköjään ihan ylhäisessä yksinäisyydessään kyllä. Olisikohan toi hirven kallo, vähän tommonen isompi. Vähän erämaan eliksiiriä, raikasta vettä suoraan purosta. Ja on hyvää. Me on hämmästyttävän syviä nuo jotkut tommoset ojat, mitkä menee tommosessa suomaastossa. Että tossa esimerkiksi se humus tai se suokasvillisuus, mikä nyt onkaan, niin se oli tollanen niinku puolimetrinen. Sitten siellä näkyy niinku hiekkapohja siellä veden pohjassa ja se on ihan semmoinen terävä reunainen sellainen uoma niinku. Siihen voi astua niinku siihen reunalle ihan ja kävellä yli, mutta jos astut 5 senttiä ohi siitä reunasta, niin oot polveen saakka vedessä. Tosi hämmentäviä jotenkin. Se on mun mielestä vielä noissa aika juhlallista noissa ojissa, että monesti tommoset koivut niinku reunustaa niitä puroja, että näkee heti missä se vesiuoma menee, että siinä kasvaa koivut molemmin puolin reunoilla. Jahas, tässä on poro päätynyt jonkun ateriaksi selkeästi. Tultiin Searit Javrille. Ei mitään käryä kyllä, miten se pitäisi lausua. Tällä järvellä on vissiin ainoastaan se saamenkielinen nimi. Ihan hienon näköinen paikka. Mä ajattelin kartan perusteella, että tässä olisi varmaan niin kuin jotain leiripaikkameininkiä, mutta ei ole kyllä. Täytyy jatkaa etsimistä tai sitten vaan tehdä vaan johonkin oma leiri. Tuolla vastapäätä on käsittääkseni Maaresta tunturit, jos me ollaan nyt niin päin tässä kuin miten mä luulen. Joo, ei tarvinnut kauaa etsiä. Täällä on komeen näköinen kivirinki ja penkkiä siinä ympärillä. Kelpaa kyllä. Nyt rinkka pois selästä, saappaat pois jalasta. Selkä on aika väsynyt ja jalat on hautuneet kumppareissa koko päivän. Aika paha. Toin ton kallonkin, kun se oli aika lähellä tuossa. En mä sitä tämän pidemmälle aio kyllä viedä. Toinpahan nyt. Oh. Ai. Tosi suojaton ja tuulinen paikka vaan. Täytyy miettiä riipparin paikkaa aika harkiten. Otan aina pohjalliset myöskin kuivumaan sitten pois saappaista melkeinpä aina kun mä otan noi pois jalasta. Niin pysyy paremmassa jamassa kaiken kaikkiaan noi saappaat. Nää on näitä tämmösiä merinovilla-sukkia, ei nää niin kun, vaikka ne tuolla hiostuu, niin sitten tuulettaa niitä jonkun aikaa, niin ne on taas ihan ok. Nämä saappaat on kyllä itsessään alkanut haistaa, että
Vaikkei näissä olisi pohjallisiakaan tai mitään, niin helposti tulee semmonen paha käry niistä. Ihan loistava riippumaton paikkakin löytyi heti. Tuossa on tommonen tamppaantunut alue, tässä on selkeästi telttailtu paljon. Tuolla on kiviäkin, mitä on käytetty teltan narujen painona, niin tästä männystä sitten tohon mäntyyn. Ja se on just täydellisesti vielä 7 askelta se väli, mä just mittasin. Järvinäköala, ei paha. Siitä lähtee taas. Tämmöisillä reissuilla saa kyllä hyvää harjoitusta tulenteosta. Aina on vähän niin kuin eri materiaalit tavallaan. Tai ei nyt siis täysin eri materiaalit, mutta meinaan, että olosuhteet vaihtelee, että koska on satanut viimeksi. Ja sillä lailla, kuinka märkä on se maa siinä, että mistä kerää noita kaikkia. Joo, se olisi päivällisruuan aika. Mä oon itse asiassa näinä päivinä nyt syönyt aika vähän täällä. Vähän niin kuin säännöstelyn hengessä, mutta en mä oo kyllä mitenkään niin kuin nälkänenkään ollut. Että ihan loistavasti oon pärjännyt. Mä oon tänään syönyt aamupuuron ja sitten joku 5 näkkäriä tossa kävellessä. Aina välillä pidin taukoa, niin söin pari näkkäriä. Ja nyt sitten päivällisruuan aika. Tein tämmösen pinaattipastan. Siihen tulee lisukkeeksi vähän sitten kidneypapua, sitten tämmöstä juuresekoitusta ja vähän jauhelihaa. Mä tavallaan niin kuin vaan höystän tätä pinaattipastaa pikkusen, että se vähän ruokasampaa ja niin kuin parempaa muutenkin. Sinne sitten. Nämä kaikki kuivatut jutut on suunnilleen 3 kuukautta vanhoja nyt. Mä maaliskuun yhdelle reissulle nämä kuivasin. Näitä jäi tosi paljon ja mä oon siitä asti ollut mulla kotona kaapissa. Mä nyt otin näitä sitten käyttöön. Hetkinen, mitäs kaikkea mä sinne laitoin? Näitä juureksia en laittanut. En mä siis kovin paljon laita näitä niin kuin höysteitä tähän, että vähän sillä että tulee niin kuin parempi tosta pussipastasta. Se saa hiljalleen kiehua tuossa hyvän aikaa sitten. Siinäpä se on päivän pääateria, oikein juhla-ateria. Pinaattipastaa epämääräisillä lisukkeilla ja mukillinen Searit Javrin vettä. On muuten erittäin hyvää vettä. Se on niin puhtaan makusta. Ei sitä niinku hanavettä juodessaan sillain niinku tajuakaan, kuinka erilaista se sit on, kun on sillain vaan ihan puhdasta vettä.
Tänään onkin ensimmäinen selkeästi kirkas ilta ja yö ja pääsee näkemään keskiyön auringon. Sieltähän se paistaakin justiinsa vaaran yläpuolelta ja valaisee kauniisti tätä maisemaa. Toi Maaresta tunturikin näyttää aika jylhältä tuossa öisessä auringonpaisteessa. Mä rupesin miettimään taivaan kappaleita ja avaruutta, että taivaan kappaleethan on jatkuvassa liikkeessä ja kaikki kiertää omalla radallaan ja ne ei koskaan pysähdy. Ja täällä pohjoisessa se on niin ilmiselvää, että kun talvella on koko ajan pimeätä ja kesällä on jatkuvasti näin valosaa ja olisi elämä aika erilaista, ellei taivaan kappaleet kiertäisi radoillaan. Ja toisaalta se on aikamoinen sattuma ja elämän ihme, että meillä on just tämmöiset olosuhteet täällä, että avaruus meidän ympärillä on eloton ja koostuu jostain kivimurskasta ja jostain kaasuista ja meillä on tämmöinen niin kuin pieni paratiisi maaplaneetta täällä ja näin tämmöinen monimuotoinen ja hieno ekosysteemi. Onkohan mä roikkunut riippumatossa liikaa, kun alkaa jo muutenkin kaivata tonne puiden oksille. Taitaa olla variksenmarkan kukkia, tämmöiset pienet vaaleanpunaiset kukat. Niitä on täällä tunturin rinteessä vaikka kuinka paljon. Hauskan näköisiä miniatyyrikukkia. Siinä on Lemmenjoen kansallispuiston maisemia tonne etelän suuntaan. Tuossa näkyy noita viipustuntureiden huippuja. Sitten tuolla myöhemmin tulee Ravadaspää ja sitten täällä viimeisenä joenkielinen. Tuossa joenkielisen kyljessä näkyy olevan vielä tommonen viirulunta. Lemmenjoki itsessään hän virtaa noiden niin kuin edessä täältä katsottuna koko matkalta. Tossa se on pitkä joki ja se jatkuu vielä tonne sitten pidemmälle. Tuolla alhaalla näkyy Ravadasjärvi, sinne suunnataan sitten seuraavaksi yöksi. Tuossa lännessä vieressä on Maaresta tunturit. Noita mä en sitten muistakaan, noita tuolla suunnassa olevia. Lemmenjoen puisto jatkuu pitkälle tonne sitten vielä. Me ollaan siis tulossa niin kuin tuolta suunnasta, Koilliskulmasta tuolta. Joku 50 kilsaa suunnilleen ollaan vissiin tultu. Mä en henkilökohtaisesti ole tämmöisen puuttoman avotunturimaiseman suurin ystävä, mutta täytyyhän sitä nyt pari kertaa vaelluksen aikana käydä täällä ylhäällä katsomassa maisemia. Ja onhan se tämmöisellä kelillä niin kuin aivan mahtavaa ja mikä avaruuden tunne ja semmonen niin kuin, ja fiilis kun näkee tonne niin kuin johonkin 100 kilsan päähän ihan helposti ja pidemmällekin niin kuin, että tosi hieno tunne kyllä. Se on aina mukava sitten palata tonne alemmas metsien suojaan ja järvien ja purojen luokse, että selkeästi se oma niin kuin sielunmaisema on kuitenkin enemmän tuolla niin kuin alempana. Ja tämmöistä ylänköähän on niin kuin Suomen pohjoisosissa vaikka kuinka paljon, että jos tykkää niin kuin
tehdä vaikka koko vaelluksen tämmöisessä avotunturimaisemassa, niin sekin on Suomessa kyllä ihan helposti mahdollista ja sillä lailla. Seitsemäs päivä, nukuin 11 ja nousin tosi levänneenä riippumatosta ja tällainen hieno kesäinen, aurinkoinen ja lämmin keli jatkuu ja tuuli vähän tasoittaa lämpötilaa. Tälle päivälle ei ole kirkastunut mitään selkeää suunnitelmaa, niin mä oon vaan viettänyt aikaa tässä leiripaikalla ja sen ympäristössä ja kerännyt oksia nuotiota varten ja muuten vaan kuljeskellut tässä ympäristössä ja katsellut hienoja maisemia. Rajavartiostokin sitten näyttäytyi, että kopteri lensi länttä kohti ja kyllä kai tuolla länsirajallakin välillä pitää käydä kääntymässä, vaikka se käytännössä kai aika vartioimaton raja on. Mitään muuta ihmistoimintaa en sit olekaan edelleenkään nähnyt, että ei ole ketään tullut vastaan enkä ole missään kaukanakaan nähnyt kenenkään menevän, että on kyllä hämmästyttävän hiljasta. Moni vaeltaja ei taida mielellään lähteä näin aikaisin kesällä vielä liikkeelle, että kelit voikin tietysti olla vielä ihan mitä sattuu kesäkuussa, mutta nyt ne on kyllä todella kohdillaan ja tosi hienoa olla täällä, kun on keskikesän valoisuus ja näin hieno lämmin keli. Moinyn Ravadasjärven leiripaikka, palvelit hyvin. Ehkä joskus vielä nähdään. Kello on 6:30 ja Lemmenjoen iltavuoro jatkaa matkaa täällä ja tästä Ravadasjärvestä lähtee laskemaan David Ravadasjoki. Me seurataan sitä alajuoksulle päin ja se yhdistyy sitten Mattiit Ravadasjoen haaraan ja ne vedet yhdessä laskee sitten Ravadaskönkään vesiputouksesta Lemmenjokeen ja se on aika hieno paikka se Ravadasköngäs. Huomenna varmaan sitten nähdään sitä viimeistään, ehkä jo tänään. Olisikohan tässä vanha telttasaunan kiuas, en oikein keksi muutakaan syytä, miksi tollainen viritelmä olisi tehty. Et jos tässä on molemmin puolin pidetty tulta, niin nuo keskimmäiset kivet on varmaan kyllä ollut aika kuumia ja toiminut ihan hyvänä kiukaana. Näitähän näkee menneiltä vuosikymmeniltä paljon ainakin UKK:ssa ja varmasti monessa muussakin vaelluskohteessa. Tämmöistä designia en ole kyllä ennen nähnyt, enkä ole varma, että onko tämä kiuas, mutta tommosia levymäisiä kiviähän niissä monesti on ikään kuin sitten siinä tulen päällä ja näin. Siinähän siis poltetaan tulta ja lämmitetään tietenkin kiviä, sitten otetaan hiillos pois, ettei se jää siihen savuamaan ja laitetaan niin kuin teltta ilman pohjaa tai joku pressu siihen päälle ja sitten vaan saunomaan, että ihan hauskoja virityksiä. Kyllä niitä on ilmeisesti aika ahkerastikin joskus aikanaan tehty. Jahas, joku on kyllästynyt muurikan kantamiseen. Kyllähän se voi kotona tuntua hyvältä idealta, että pannut ja padat mukaan tunturiin, mutta ehkä ne on kuitenkin enemmän sitä lähiretkeilyjuttua. Lemmenjoen kansallispuistohan jakautuu 2 eri vyöhykkeeseen, virkistysvyöhykkeeseen ja erämaavyöhykkeeseen. Ja se virkistysvyöhyke on siinä itse Lemmenjoen molemmin puolin semmoinen aika ohut kaistale. Ja suurin osa puistosta sitten koostuu tästä erämaavyöhykkeestä, missä me ollaan nyt tähän saakka kikkailtu. Nyt tässä ruvetaan lähestymään sitä virkistysvyöhykettä ja siellä on sitten eri säännöt. Siellä ei saa leiriytyä mihin huvittaa eikä tehdä tulia mihin huvittaa. Ja siellä on sitten huolletut tulipaikat ja näin, että se on vähän erilainen retkeilykulttuuri tavallaan sitten siellä. Tässä ne joet nyt yhdistyy. Hieno paikka. Tää on Ravadasnjarga. Toi on hiukan pienempi virta vissiin toi David Ravadas, mikä tulee pohjoisesta ja mitä me tossa seurailtiin. Sitten täältä tulee hiukan isompi
isompi virta. Mattiit Ravadas, se tulee tuolta niin kuin luoteesta. Ja tämän näköinen on risteyskohta. Tästä sitten 3 kilsaa alajuoksulle on Ravadaskönkään vesiputous, mutta sitä katsellaan sitten vasta huomenna. Huomenta. Tässä David Ravadasin telttailualueella ollaan yövytty. Joki kohisee heti tuossa mun riipparin takana. Uoma laskee heti siitä parin metrin päästä tuosta takaa. Ja aika kova ääni tietysti kuuluu tommosesta virrasta, mutta ei se haitannut nukkumista. Tosi kylmä yö oli. Naama jäätyi aina, jos vähän enemmän niin kuin tuli makuupussista ulospäin. Että piti vetää sitä niin kuin huppua silmille samalla tavalla kuin talvella. Että makuupussin huppu tulee ihan niin kuin tähän nenän varren päälle, niin sit se lämmittää tavallaan koko naamaa. Ja yllättävän kylmä oli. Todella semmonen raaka kylmä ilma. Varmaan toi virta niin kuin osaltaan jäähdytti vielä tässä. Sitä aina välillä kysytään, että miten mä tiskaan ja miten mä säilytän näitä nokisia astioita. Niin ihan siis kuumalla vedellä tiskaan ja tietysti kylmälläkin niin kuin ensi alkuun isoimmat pois. Niin kuin nyt tässä tapauksessa kaurapuuron jämät täältä, niin mä haen virrasta vähän vettä, puljuttelen nämä isoimmat irti sillä kylmällä vedellä, käyn kippaamassa sen vähän matkan päähän. Ei siis koskaan suoraan vesistöön tiskata, vaan niin kuin viedään se tiskivesi sitten aina maalle. Ja sitten mä täytän uudestaan tämän vedellä ja laitan tulen päälle ja keitän tämän puhtaaksi. Sitten siinä keittäessä lähtee kaikki maut ja rasvat ja tämmöiset, mikä on tärkeä, koska sitten seuraavaksi jos keittää vaikka jotain kahvivettä, niin sitten siinä kahvissa onkin joku puuron tai joku niinku sivumaku tavallaan, jos ei ole välissä tehty sitä puhtaaksi keittämistä. Tai ainakin tosi helposti käy sillä, niin mä yritän välttää sitä. No tämän säilyttämisestä mulla on tähän ihan tämän oma semmonen niin nailonin verkkosuojapussi. Se pitää kannen hyvin paikallaan, niin tästä tulee semmonen tiivis paketti. Mutta siinä on se huono puoli, että se jää niinku päältä auki ja siinä on se nokinen kansi sitten niinku näkyvissä. Tavallaan niin mä laitan vielä sen sitten niinku muovikassiin, että se noki ei niinku leviä sitten muihin kamoihin. Ja mä yritän aina varjella niinku makuupussia ja noita riipparikamoja niinku nokeentumiselta, että mä pesen kädet aina ennen kuin käsittelen noita yöpymisvehkeitä ja ennen nukkumaan menoa aina pesen kädet noesta puhtaaksi ja sillain. Ei sitten arvokkaat majoitekamat niinku nokeentuisi ainakaan liian nopeasti. Nyt on kattila täynnä vettä, niin sitten vaan tonne hiilloksen päälle. Mä teen monesti sillaikin, että mä alan tässä sitten niinku purkamaan leiriä ja se saa niinku kiehua hiljalleen täällä niinku pitkän aikaa ja puhdasta tulee. Sehän on tietenkin ihan normaalia, että avotuliastioihin niinku palaa sitten ajan kanssa kaikkea kiinni sinne niinku sisäseinämiin ja sillai, mutta ei ne siellä mitään haittaa, että jos ei ne lähde tässä irti, niin ei ne lähde kyllä ihan helpolla sitten niinku ruoanlaiton yhteydessäkään, että kyllä mä sit joskus, mutta harvemmin kotona saatan sit jollain semmoisella patapata-tyyppisellä niinku putsata näitä paremmin, mutta kyllä se vesipesu kuumalla, kiehuvalla vedellä peseminen niinku riittää suurimman osan aikaa. Kädet mä pesen ihan vedellä ja kuivaan sitten tämmöiseen puuvillarättiin, niin siinä lähtee noet kyllä ihan riittävän tehokkaasti. Nämä on näitä varustellekasta, mitä nämä nyt oli, jotain Ruotsin armeijan huiveja. Euron kappale muistaakseni, maksaa tosi hyviä tämmöisiä monikäyttöisiä puuvillarättejä. Mulla on aina vähintään yksi mukana, nyt mulla on pari, vähän pidempi reissun. Joo, kyllä puhdasta tulee. Ihminen. Just viikko sitten näin ihmisen ja nyt taas. Sehän on ruuhka-aika melkeinpä.
No nyt on ensimmäiset ihmiset nähty. Viikko oli väliä tossa. Mukava pariskunta oli ja höpöteltiin tossa tulipaikalla. Se on jännä, miten noi tommoset ihmisten kohtaamiset on jotenkin paljon luontevampia täällä. Tai sillä, että toisilleen tuntemattomat ihmiset sillä pystyy aloittamaan keskustelun ihan tosta vaan. Että ei se nyt mitenkään niin kuin hirveän tavallista ole tuolla muualla sillä lailla. Ja mä mietin, että ehkä se on sitä, että ne arkiroolit tavallaan puuttuu täällä. Että me ollaan vaan niin kuin ihmisinä täällä reppuselässä itse kukin. Ja sillä ei ole niin kuin mitään väliä, että onko sä niin kuin siivooja vai lääkäri vai joku juristi tai jotain. Että täällä semmoiset arkiroolit niin kuin karisee pois ja sitten ollaan vaan niin kuin ihmisinä täällä ja puhutaan niin kuin näistä asioista, mitä täällä nähdään ja koetaan. Tosi mielenkiintoisia keskusteluita kyllä on tullut käytyä ihmisten kanssa noin niin kuin yleisesti ottaen vaelluksilla ja kuulee monesti aina jotain uusia ideoita sitten tulevia reissuja varten. Sieltä ne erämaan vedet virtaa kovalla kohinalla. Jossain kaukana joen latvoilla pieni vesinoro tulee tunturin rinteestä ulos ja kasvaa pikkuhiljaa isommaksi ja isommaksi ja yhdistyy muihin pieniin virtoihin. Ja lopulta sitten täällä Ravadaskönkäällä kaikki se vesi juoksee kovalla pauhulla Lemmenjokeen. Ravadasköngässä on itse asiassa putousten sarja. Se on yhteensä 150 metriä pitkä ja siinä on pudotusta 20 metriä koko matkalla ja tämä viimeinen porras tässä ennen Lemmenjokea on sitten 10 metriä korkea. Kahdeksas vaelluspäivä päättyi sitten läheiselle Ravadasjärven autiotuvalle ja virittelin riippumattoni siihen pihamaalle ja vietin aikaa siinä tulipaikalla ulkona. Lemmenjoen jokivarsi on tosiaan aika erilainen tunnelmaltaan kuin se erämaaosa siellä, että ihmisiä meni vähän joka suuntaan siinä ja venetaksi kulki siinä Lemmenjoella ja hyvin erilaista verrattuna siihen viikon yksinäisyyteen, minkä oli sitten viettänyt aikaisemmin siellä erämaassa. Se on 9. vaelluspäivä tänään ja askel on aika kevyt. Reppu on tietysti keventynyt kovasti ja alkaahan tässä sitten jo vähän niin kuin rutinoituakin näiden kävelypäivien aikana. Ja täällä mennään Lemmenjoen jokivartta ylöspäin ja mennään tuosta Härkäkosken ylityspaikalta joen toiselle puolelle ja sitten käydään joenkielisen tunturin päällä. Tuossa joellahan kulkee myös noita venetakseja. Sielläkin pääsisi näppärästi tuosta menemään, mutta tää reissu mennään nyt loppuun saakka ihan omin voimiin, kun on lähdetty. Ja pääsee vielä käymään sitten tuolla ylhäällä vähän maisemia katsomassa. Hieno aurinkoinen keli jatkuu. Tänään on kyllä pikkusen noita pilviäkin, mutta aurinko on toistaiseksi ainakin paistanut vielä.
Vähän erikoinen designi tässä. Mitenköhän ne lyhyemmät ihmiset selviää tästä? Ei ollut kyllä lähellekään paras ylitysvene, mitä olen käyttänyt, mutta pääsi tuolla nyt tulemaan. Ja ymmärrän toki tilanteen, että tuon vaijerin täytyy olla tuolla ylhäällä, koska tässä on sitä veneliikennettä. Ja sitten jos vesi on korkealla, niin täytyyhän niiden silloinkin päästä siitä alta sujuvasti menemään. Mutta mitenkään ei olisi kyllä onnistunut sillä lailla, kuten tuossa sanotaan ohjeissa, että istu veneessä ja vedän noista köysistä. Että toi köysihän niin suoristuu aina välillä tuon vaijerin korkeudelle ja se pitää sieltä saada niin vedettyä. Niin mun mielestä oli ainakin selkeästi parempi tuolla hallitusti seistä koko ajan, kuin että olisi välillä aina pomppinut pystyyn tuossa veneessä sitten. Sieltä tulikin äkillinen muutos säätilaan, kun pilvet vyöryi taivaalle ja täytti koko taivaan ja rupesi tulemaan vettä. Ja no eihän sinne ylös tunturiin ollut mitään järkeä sitten lähteä, ettei sieltä mitään näin. Se laki on luultavasti sadepilven sisässä ja ei sinne olisi ollut mitään hyötyä lähteä kiipeämään. Muutin suunnitelmaa sitten. Mä oon tämmöisellä Sotkajärven telttailualueella nyt täällä tarpin alla. Vietän reissun viimeistä iltaa ja yötä. 10-päiväiseksi tämä reissu nyt sitten muodostui ja onpahan ollut jollain tapaa semmonen hyvin kokonaisvaltainen vaellus, että samoilun tarvetta on tyydytetty oikein urakalla tässä ja mä oon kyllä valmis lähtemään kotiin, että reissun pituus on just hyvä ja tästä on hyvä jatkaa sitten muuta elämää. Tämä vaellus on ollut hyvin tasainen jollain tapaa, että semmoisia selkeitä huippukohtia tai huippupäiviä ei oikein ole tässä nyt ollut, mutta kyllähän se niin kuin aika siellä oikeassa erämaassa ilman muuta oli parasta aikaa tämän vaelluksen varrella. Ja se oli ihan huikea juttu, että aurinko paistoi siis käytännössä viikon putkeen yötä päivää, että on kyllä ollut todella mahtavaa olla täällä valoisassa Lapin keskikesässä. Ja se on pieni riski aina, kun ei tiedä yhtään, että minkälaiset ne kelit on alkukesästä, mutta tällä kertaa ainakin oli oikein hyvä tuuri. Mutta mä lähden nyt kotimatkalle tästä ja hyvillä mielin lähdenkin taas montaa kokemusta rikkaampana. Ja näihin mahtaviin Lemmenjoen maastoihin varmasti vielä palataan, mutta nyt täytyy käydä välillä kotona kääntymässä. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!